No niin, kansalaiset, meidän pörjäre. Tässä ollaan menossa Turun motorille ja sitten Kehä Ykköselle ja kohti Vihdin tietä. Mukava kevätpäivä alulla ja aurinko paistaa kuin hullu lettuja. Tällaista. Mulla on nykyään tämmönen videokamera, millä pystyy kuvaamaan tässä ihan vaikka käsivaralta. Ei oo vaikeeta. Minullekaan. Raporttia tyrkkää. Vielä tänä päivänä uudemman kerran tuossa kun päästään tässä vähän alulle. Ihmisillä on näköjään kiire töihin. Minulla ei oo, kun minä jo oon töissä. Että semmoista. Ei, kyllähän tässä painettaa niska limassa. No niin, täältä tähän.